Jaha. Noustaanko seisomaan? Noustaan seisomaan, joo. Hyvä kirkkopäivä, väki, sisaret ja veljet. Minä olen Jari Jolkkonen, Kuopion Kalpa. Ja ohjelmatietojen mukaan tässä on Eero Huovinen. Mutta Jokerit vai HIFK:i? Rauman Lukko. Miten se on mahdollista? Se on arkkihiippakunnassa. Minä olin 15-vuotias. Meillä oli mun lapsuuden kodissa kotitalousharjoittelijoita, joista yksi oli Raumalta vuonna 1959. Hän oli vain niin nätti. Sen jälkeen aina Rauman Lukko, mutta on Keijo Nissilän kanssa, hän on kova kilpailu, että kumpi on korkeammalla, Oulun Kärpät vai Rauman Lukko. Tänä talvena meni melkein tasan. Hyvät ystävät, jo vuosien ajan emerituspiispa Eero Huovinen on vetänyt täällä nojatuolikeskusteluja tai arvokeskusteluja aina tasavallan presidentistä lähtien ja teema on ollut suurin piirtein sama: Suomi, elämä ja Jumala. Ja nyt on tullut vuoro vaihtaa tuolia sillä tavalla, että Eero Huovinen on nyt haastateltavana. Tätä kotakin pois ja ruvetaan töihin. Mä annan tämän takin tuolle rouvalle. Monet meistä muistaa sinut siitä, että sinä tuut vierelle, katot silmiin ja kysyt, että mitä kuuluu. Ja nyt minun tekisi mieli kysyä meidän kaikkien puolesta sinulta, että mitä kuuluu? 77 lasissa ja kuolema on tänään lähempänä kuin eilen. Kun kadetilta kysytään, että mitä kuuluu, niin tiedätkö, mitä kadetin kuuluu siihen vastata? En muuten tiedä. Kuolla kuuluu. Eli onko tässä nyt kysymys jonkunlaisesta niin kuin jäähyväishaastattelusta, että tämän jälkeen se meinaat kuolla? Se on muuten hyvä kysymys. Siis joskus, kun on jossain seurassa ollut vähän pulaa keskusteluaiheista, niin olen heittänyt pöydälle semmoisen kysymyksen, että millä tavalla sinä haluaisit kuolla? Jos siis saisit itse päättää sen, etkä ole suunnitellut itsemurhaa, vaan siis saisit itse valita sen tavan, jolla sinä toivoisit kuolevasi. Niin se on aika jännä, että miehet ainakin lähes säännöllisesti vastaa saappaat jalassa. Saappaat jalassa, mutta mä oon jotenkin ajatellut, että on nyt vähän vaikea sitä sanoa, koska se ei ole oikein helppo itsekään tiedostaa. Mä oon ajatellut, että jonkinlainen uteliaisuus sen suhteen, minkälainen on elämän loppu. Semmoinen uteliaisuus asuu minussa. Mä tiedän hyvin sen, että loppu voi olla niin kipeä ja vaikea ja raskas ja masentava ja ahdistava, että mä en oikein itsekään ole varma, kestäisinkö mä sitä ollenkaan. Mutta jollain tavalla siis se elämän viimeiset hetket, niin
sen tullua sanoi, että ne kiinnostaa mua. Mutta mä tiedän samalla, että samalla kun mä sanon tämän, niin voi olla, että mä jo huomenna aamuna, jos se sattuu kohdalle tai tänä iltana, niin mä voin joutua perumaan nämä puheet. Että se oli siis niin vaikeaa, ettei siitä kannattanut olla kiinnostunut. Mulla on semmoinen tunto, että aika monet ihmiset pelkäävät enemmän sitä kuolemisen tapaa tai hetkeä kuin itse kuolemaa, mutta en tiedä. Joo. Nyt mulle tuli semmoinen olo, että tämä on perheohjelma ja ihmiset säikkyy, jos me jatketaan tästä teemasta. Anna mennä vaan, ei se... No nyt kuitenkin mennään niin kuin vähän toisenlaisiin vakavempiin aiheisiin. Eli ollaan maakuntien Suomessa. Sinä olet aina sanonut olevas niin kuin stadin kundi. Mikä se semmoinen on? No, mä olen syntynyt Kampintorin laidalla lokakuussa 1944. Niin sanotusta vaaran vuosista mä en tiedä mitään. Siis mä olin niin pieni, että vaikka valvontakomissio oli kolmen korttelin päässä, niin ei se leimannut mun lapsuutta. Niin sen sijaan kaksi asiaa oli jotenkin lapsuudelle ominaista. Ensimmäinen oli se, että siinä taloyhtiössä, jossa me asuttiin, niin oli iso takapiha ja paljon lapsia. Ja siellä tehtiin kaikenlaisia jekkuja ja velmuiluja, soiteltiin ihmisten ovikelloja ja juostiin piiloon ja kiusattiin talonmiestä ja juostiin rapuissa ja tehtiin ehkä jotain pientä pahaakin. Ja mä luulen, että siitä jäi mun elämääni semmoinen jonkinlainen velmuilun tai... Vaikea uskoa. Niin. Siis jonkinlainen semmoinen velmuilun harrastus tai niin kun halu tehdä jekkuja ja... Se oli se niin kuin piispan hommassa aika vaikea piirre, että toi rouvakin aina välillä varoittelee, että kun sä vanhenet ja rupeat niin kuin puhumaan, niin varo, että et rupee höperehtimään. Tarkoitatko siis, että ammatinvalinta meni pieleen vai? En mä sitä tarkoita, vaan siis se luonne on, mulla on aina ollut halu niin kuin tehdä jotain yllättävää, tulla sisään niin kuin takaovesta tai kertoa siis... vitsejä, ja piispahan ei oikein voi kertoa vitsejä tai ainakaan semmoisia niin kuin kunnollisia vitsejä. No tää oli niin kuin tää velmuilu ja vekkuilun piirre, niin se läksi sieltä lapsuudesta. Toinen oli sitten sille vähän niin kuin vastakkainen, ja se oli kyllä se, että mä nykymittapuun mukaan luultavasti olin aika koulukiusattu poika. Ensinnäkin mä olin papin poika. Toisekseen mulle jostain syystä pantiin usein semmoiset niin sanotut golfhousut. Te siis tiedätte, että golfhousut on tämmöisiä, jotka pannaan tuosta kiinni. Ja nehän oli siis koulukavereiden mielestä niin kuin mammanpojan housut. Ja muutenkin mua välillä ihan niin kuin väkivaltaisestikin lyötiin. Ja mä olin vähän niin kuin semmoinen arka koulussa ja hiukan sivussa oleva. Mutta mä luulen, että mä oon jotenkin siitä kuitenkin päässyt elämän aikana yli. Mutta se antoi siis jonkinlaisen niin kuin rokotuksen tämän elämän niin kuin vaikeuksia kohtaan. Että kun siis on aikoinaan kunnolla saanut turpiin, niin ei sitä nyt enää niin säikähdä. Jos joku lyö. No, mä en nyt tarkoita enää niin kuin fyysistä lyömistä, vaan siis tämmöistä päällekäymistä. Eli stadin kundiin liittyy se, että stadissa kundit tappelee. Niin. Joo, tapeltiin. En mä kannata siis koulukiusaamista, älkää nyt sitä sillä tavalla ymmärrä. Mutta siihen pitää puuttua, mutta se antoi myös ehkä jotain tämmöistä kestävyyttä tai rokotusta. Okei. No pääkaupungissa, siellä stadissa kuulee joskus vähän sellaista puhetta, että Helsinki on niin kuin veturi, joka uhrautuu ja vetää sitten muun Suomen vaunuja.
niin kuin tätä jyväjemmareiden ja junttien Suomea, ja maakuntien ihmiset taas sitten ehkä ajattelee, että Helsinki on niin kuin se ravintolavaunu, joka syö Pohjanmaan viljaa ja jossa juo Iisalmen kaljaa. Onko stadin ja maakuntien Suomen välillä niin kuin jonkunlaista vastakkainasettelua? Oletko aistinut sitä ja voiko stadin kundi ymmärtää maakuntien asiaa? No, helsinkiläispoikien kiusaus on ollut aina vähän semmoinen tietty rehvakkuus ja diivailu. Ja mun mielestä siitä kyllä pitää Helsingissä tehdä parannusta. Siis mä olen aina ajatellut, että jotenkin kaupunki ja maaseutu ei saa muodostaa toistensa vastakohtia. Vaikka mä olen siis Helsingistä ylpeä, mä olen syntynyt stadissa ja mä toivon kuolevani stadissa, niin siitä huolimatta mulla on aina semmoinen ajatus, että Pylkönmäki ja Helsinki kuuluu yhteen ja Kainuu ja Pohjanmaa kuuluu yhteen. Tämä on jakamaton tämä maa. Eikö se ollut siis jotkut semmoiset piispat kuin Jolkkonen ja Häkkinen ja Salomäki justiin esitti jonkun puheenvuoron maaseudun työllisyyden ja maataloustuotannon puolesta. Mä lämpimästi kannatan tämmöistä. Vaikka mä oon asfalttipoika, niin mä kannatan kyllä niin kuin peltojen viljelyä ja metsänhoitoa. Tää oli mulle uusi uutinen, että sä luet, mitä nykypiispa puhuu. Mä seuraan tosi tarkasti. Sitä paitsi siinä on aina kauhean hauskoja juttuja. Nyt pari sanaa vielä Suomesta. Tämä viikko on ollut aika historiallinen Suomessa. Haluatko tulla kaapista ja kertoa, että mikä on NATO-kantasi? No mä oon aika kiitollinen siitä, että meillä Suomessa on semmoinen tasavallan päättäjien joukko, presidentti ja hallitus ja eduskunta. Siis milloin on viimeksi Suomen poliittiset päättäjät, milloin he ovat olleet niin yksimielisiä kuin juuri näinä viikkoina? Se on siis aivan käsittämätöntä, mitenkä yksimielistä se joukko on ollut. Ja kyllä mä stadin kundilla mä diggaan tätä ratkaisua. Mä en näe oikein paljon muita vaihtoehtoja, mutta siitä huolimatta mä ajattelen, että pitäisi rohjeta katsoa vähän tulevaisuuteen ja miettiä sitä, että voisiko edessä kuitenkin olla semmoisia aikoja, jolloin saataisiin aikaan sovintoa myös niiden kanssa, joiden tekoja me emme tällä hetkellä lainkaan ymmärrä. Tämä on vähän tämmöinen idealistinen ajatus, että se voi olla, että mä odotan vähän liikaa, mutta joskus mä oon jopa miettinyt sitä, että ovatko länsimaat riittävästi menneinä vuosina, siis jo ennen tätä Ukrainan sotaa, niin ovatko länsimaat riittävästi ymmärtäneet sitä, minkälainen maa Venäjä oikein on. Mä otan yhden esimerkin, siis Neuvostoliitto hajosi vähän yli 30 vuotta sitten. Mä käytän vertauskuvaa, että Venäjän karhu meni silloin talviunille omaan pesäänsä, ja sitten se karhu heräsi 10 vuotta myöhemmin ja huomasi, että sen pesän ympäristö on täysin muuttunut. Kaikki sen pesän länsipuolella olevat maat olivat liittyneet NATOon ja eronneet Varsovan liitosta. Senhän on täytynyt olla Venäjälle siis tosi kova shokki. Yhtäkkiä siis koko se Jeltsinin aika 1990-luku, niin se vei kaiken sen vallan, mitä entisellä Neuvostoliitolla oli, ja yhtäkkiä Venäjä huomasi, niin kuin, siltä oli pantu niin kuin kädet, länteen udottuvat kädet poikki. Ja musta se on, siis mä en hyväksy sitä, mitä Venäjä tänään tekee, mutta jotain siinä on ymmärrettävää, että niiltä on viety kaikki valta ja ihminenhän suuttuu aivan hirveästi. Karhu on ruvennut kamalasti suuttumaan, kun siltä on viety koko pesän ympäristö ja sen elinpiiri ja valtapiiri pois. Ja tästä syystä niin kun sitä Venäjän kehitystä tarvitsisi ehkä vähän ymmärtää, vaikkakaan ei sen viimeaikaisia
temppuja ja tapahtumia, siis ei vain tämän vuoden, vaan hiukan aikaisen Krimiltä alkaen, niin ei niitä pidä hyväksyä, mutta on eri asia pyrkiä ymmärtämään niitä. En mä tarkoita nyt, että näitä valtioita pitäisi ruveta antamaan takaisin Venäjälle. Ei siitä ole ollenkaan kysymys. Joo, mullakin on tästä mielipide, kun on kotosi Ilomantsista, eli 70 kilometriä Pietarin itäpuolelta. Meillä kolmasosa kunnasta joutui väärälle puolelle 80-luvulla juhannuksena. Kun ukot oli juonut puoli koskenkorapulloa, niin ne piti melkein sitten puuhun kiinni, että ne ei lähde hakemaan tiluksia takaisin sieltä rajan takaa. Mutta tässä varmaan nuo demokratian kärkimaat, niin kuin Ranska ja Saksa, on yrittänyt ymmärtää sitä Venäjää, mutta ne on joutunut vähän paitsioon. Oletko sinä nyt vähän niin kuin Ranskan tai Saksan linjoilla, että meidän pitäisi jollakin tavalla yrittää lepytellä sitä karhua? Pitää varmaan vaihtaa keskustelun aihetta, koska mä en ole nyt tämän alan minkäänlainen spesialisti. Siis se on ihan totta, että kyllähän siis Vladimir Putin niin kuin pompotti sekä Macronia että Scholzia ja siellä sitä ennen Merkeliä. Ja saattoi varmaan yrittää pompottaa Sauli Niinistöäkin pitämällä, tarjoamalla mahdollisuuksia tämmöiseen vuorovaikutukseen, vierailuun tai puhelinkeskusteluihin. Itse varmaan tietoisena siitä, että hyökkäys Ukrainaan kuitenkin alkaa. Että siis ei pidä olla politiikassa naivi. Ei pidä olla naivi. No puhutaan nyt sitten myöskin hyvistä asioista, eli vielä Suomesta. Siis Suomi jatkuvasti näissä erilaisissa kansainvälisissä tutkimuksissa niin kuin päätyy ykköspaikalle, kun mitataan onnellisuutta. Mitä tästä pitäisi ajatella? Onko tämä jotenkin luterilaisuuden ansiota vai onko tämä tapahtunut luterilaisuudesta huolimatta? Luterilaisuudessa on ollut yksi piirre, joka on ollut se, että yhteiskunnan julkisen vallan tehtävä on huolehtia niistä, jotka ovat köyhiä, sairaita tai osattomia, syrjäytyneitä, elämänkelkasta pudonneita. Ja se ei ole siis yksityisen hyvän tekeväisyyden varassa, eikä yksittäisten lahjoittajien varassa, vaan se on julkisen vallan tehtävä. Tämä on tietysti sellainen asia, joka niin kuin luterilaisessa Pohjolassa varsinkin on niin kuin tosi hyvä asia. Ja mä luulen, että se on yksi tekijä. Tietysti Suomella on myös muita etuja. Yksikin etu on aika suuri ja se, että 1800-luvun koko aika, niin Suomihan oli osa Venäjää, mutta Suomi oli autonominen suuriruhtinaskunta, jossa oli oma raha ja oma kieli ja postilaitoskin ja lainkäyttö oli aika lailla suomalaisten käsissä. Ja se antoi niin kuin pohjaa itsenäistymiselle tavalla, joka ei monissa muissa ollut mahdollista. Mä luulen, että kyllä meidän suomalaisten kannattaa olla, jos emme nyt aina osata olla onnellisia, niin kyllä meidän kannattaa olla aika kiitollisia siitä, minkälainen historia meillä on ollut ja mitenkä hyvin me on selvitty ja mitenkä ihmeen hyvin tässä maassa asiat edelleen ovat. Mä en väistä sitä ollenkaan, että meillä on semmoinen 10-15% ihmisiä, jotka elää köyhyysrajan alapuolella, jotka ovat pitkäaikaistyöttömiä ja kärsivät monenlaisista elämän kriiseistä. Tätä joukkoa ei pidä unohtaa. Mutta kokonaisuudessaan niin suomalaisten elinolot ovat siis uskomattoman hyvät. Ei missään, no ruottalaisista nyt ei voi olla ihan varma, mutta ei ole asiat niin hyvin missään muualla kuin Suomessa. Me ei osata aina olla kiitollisia ja onnellisia, mutta meidän pitää yrittää pitää mielessä tämä. Okei. Okay. Ei tämä reformaation projekti nyt ihan vihkoon mennyt, koska Pohjoismaat kuitenkin keikkuu ihan kärjessä näissä onnellisuusmittauksissa. Mutta
kirkon tilastot menee toiseen suuntaan. Onko kirkolle niin kuin hyvät ajat ja hyvinvointi jotenkin vaikeampaa kuin huonot ajat? Sanoisin ihan yleisestikin sen, että me suomalaiset kestämme vaikeita aikoja joskus vähän paremmin kuin hyviä aikoja. Ja koettelemukset ajavat ihmisiä yhteen. Kriisien aikana puhalletaan yhteen hiileen. Se on aika tärkeä ajatus. Sitten, mä en ole mikään sosiologi ja mä en oikein mielelläni näitä tämmöisiä niin kuin jäsenprosenttiosuuksia kauheasti mieti. Jos nyt sanoisi, että alkuun niitä Jeesuksen seuraajia oli 12, ja nyt niitä on Suomessakin pelkästään niin kuin melkein 4 miljoonaa, niin kehitys on ollut siis semmoinen, että mikä tahansa yritys olisi kiitollinen siitä markkinaosuudesta, mikä kirkolla on. Nythän on myös niin, että se, että kirkon jäsenmäärä on prosentuaalisesti laskussa, niin sehän on sama kehitys. Esimerkiksi Helsingin Sanomien levikki on lähtenyt 450 000 mun mielestä tällä hetkellä 250 000. No, Helsingin Sanomat ei kerro siitä levikin laskusta, ne kertoo, että lukijamäärät on lisääntynyt. Ja siinä on, ne osaa tulkita tätä asiaa toisella tavalla. Suomen Punaisen Ristin jäsenmäärä on vähentynyt, mutta on paljon ihmisiä, jotka hetkellisesti sitoutuu punaiseen. Ne ei sitoudu pitkäksi aikaa. Monet puolueiden jäsenmäärät on laskenut. Ja täytyisi katsoa, kun mietitään kirkon jäsenmäärän lasku, että kuinka on käynyt muille isoille instituutioille. Tämä aika on vaan niin toisenlainen. Tämä on tämmöistä pistemäistä osallistumista, eikä semmoista pitkäjänteistä osallistumista. Ja tämä on syytä pitää mielessä. Jaakko Elenius aikoinaan varoitti paniikki protestantismista. Protestantit niin kuin rupeaa panikoimaan heti, kun 10% vähenee jostakin. Miten se ilmenee, se panikointi? No, ruvetaan puhumaan siis jäsenkadosta tai kirkon jäsenmäärän romahduksesta. 66% suomalaisista kuuluu kirkkoon. Sano mulle yksikin suomalainen organisaatio, jossa niin kuin kuulumisprosentti on lähelläkään tätä. Ei ole, vai onko Kuopion Kalpas? Joo, Kalpan kannatus on Kuopiossa 110%. Eikö siellä ole muita joukkueita ollenkaan? Ei. Kyllä sä saat nyt kiinni, mitä mä tarkoitan. Joo. No joo. Hyväksytään tämä lohduttava näkökulma, että markkinaosuus on vielä aika hyvää. Onhan ne kuitenkin ne suunnat niin kuin laskevia. Älä nyt rupea maalaamaan piruja heti. Siis mä oon yrittänyt ajatella sitä, että kun mä kuljen Helsingin kaduilla, niin mua vastaan tulee vain kolmenlaisia ihmisiä. Mun vastaan tulee kirkon nykyisiä jäseniä, kirkon entisiä jäseniä ja kirkon tulevia jäseniä. Siis ne on kaikki kirkon jäseniä. Niillä on vaan erilainen etuliite siinä. Nykyinen, entinen tai tuleva. Ne on kaikki kirkon jäseniä. Optimisti pitää olla. Hyvä näin. No, tuossa kosketeltiin jo vähän tuommoisia niin kuin vaikeuksia ja vaikeita aikoja, mitä on kansakunnalla tai ihmisen elämässä. Nämä vanhemman polven teologit, siis minun ikäiset ja minua vanhemmat, niin tuntee Eero Huovisen niin kuin dogmatiikan opettajana. Mutta veikkaan, että suuri yleisö tuntee Eero Huovisen lohduttajana, ihmisen niin kuin kärsimyksen sanottajana. Me luettelen tässä muutamia tragedioita, jotka on osunut sinun virkauralle. Syyskuussa 1994 upposi Estonia, 852 ihmistä hukku. Sitten kaksi poliisia, Eero Holsti ja Antero Palo, ammuttiin Helsingissä Tehtaankadulla.
ihan teidän naapurissa lokakuussa 1997. Muistan, kun olin valmistelemassa niitä hautajaisia ja hautajaisissa, niin ei siinä vaiheessa, kun toisen poliisin lapsi tuli laittamaan arkulle kukkia, niin ei ollut kuivaa silmää kirkossa. New Yorkin torneihin syyskuussa 2001 kohdistuneessa terrori-iskussa niin menehtyi 2996. Sitten tuli Myyrmannin ostoskeskuksen räjähdys lokakuussa 2002, se vei 7 ihmistä. Konginkankaan bussikolarissa maaliskuussa 2004 sai surmansa 23 ihmistä, pääasiassa nuoria ihmisiä. Ja sitten tuli tämä Aasian tsunami joulukuussa 2004, kuoli 294 000 eri maiden kansalaista, suomalaisia oli 179. Mikä näistä on ollut sinulle kaikkein raskain? Sehän oli, niin kuin sä sanoit, niin nämä osuivat niille vuosille, jolloin mä olin virassa. Kaikki nämä onnettomuudet oli sellaisia, joita kukaan ei ollut tilannut, eikä pyytänyt, eikä toivonut. Ne yllättivät kaikki. Ja se on tietysti yksi tosi vaikea asia. Mä oon vähän varovainen panemaan niin kuin kärsimyksiä niin kuin suuruusjärjestykseen tai järkyttämisjärjestykseen. Joskus on niin, että yhden ainoan ihmisen maailma voi romahtaa ilman, että kukaan näkee sitä ympärillä. Ja sen vuoksi jo niin kuin kärsimykset on kaikki niin kuin ainutkertaisia ja sen vuoksi niin kaikkia pitää olla valmis kuuntelemaan. Mutta jos nyt kuitenkin yrittää miettiä vähän vastausta, niin kyllä ehkä kaikkein vaikeimpia kokemuksia olivat ne Aasian tsunamissa yksin jääneet ja loukkaantuneet lapset, joita Phuketin lentokentällä yhdessä Simo Huhdan kanssa seurasimme. Näitä lapsiahan ei oikeastaan voinut mennä lohduttamaan, koska jos lapsen ympärillä on yksi tukihenkilö, siellä oli paljon hyviä suomalaisia matkatoimistovirkailijoita, jotka pitivät niistä orvoiksi jääneistä lapsista huolta. Mutta jo pelkästään niiden lasten kohtalon katseleminen oli niin kuin yksi kaikkein vaikeimmin mieleenpainuneita asioita. Mutta jokaisessa näissä onnettomuudessa oli omat raskaat piirteensä. Konginkankaan onnettomuudessa kuoli pylkönmäkeläinen lukiolaistyttö, ihan meidän kesänaapuri, sen perheen tuskan katseleminen oli kyllä tosi vaikeaa. Sieltä kun Aasiasta tulitte, järjestitte tiedotustilaisuuden lentokentällä. Muistan sen siitä, minähän olen siis Eeron eksä, eli entinen teologinen sihteeri, ja silloin olin hiihtolenkillä jossakin ja rupesi puhelin soimaan ja sitten selvisi sieltä nämä tilanteet. Ja tulitte sinne lentokentälle, järjestitte tiedotustilaisuuden tai teille järjestettiin ja sinä itkit siinä. Ja kerroit, että olemme itkeneet silmillämme ja itkeneet sydämillämme. Se oli ehkä vähän poikkeuksellista ainakin siihen aikaan. Arvosteltiinko sinua siitä tai moitittiinko? No ensisijaisesti hävetti se pillittäminen ihan kauheasti. Siis, jos sitä on niin kuin joutunut tai päässyt sielunhoitajan asemaan, niin siinähän nyt pitäisi jollain tavalla niin kuin omat liikutukset panna sivuun ja ajatella ensisijaisesti niitä ihmisiä, jotka ovat sen kärsimyksen keskellä. Mutta en tiedä, periytyykö se jostain lapsuudesta vai mistä se tulee, että kun on oikein vaikea paikka, niin tahtoo vaan kyynelkanavat avautua. Tämä on nyt ehkä vähän kornia sanoa, kyyni myös silloin, kun Lasse Vireen voitti kympin juoksun, niin silloinkin itketti, mutta mä nyt palaan tähän, että
Että ihmisen kärsimyksen kuunteleminen on joskus niin kuin itseäkin niin vaikeasti koskettava asia, ettei siinä tahdo pysyä silmät kuivin. Me en nyt hae tällä seuraavalla kysymyksellä niin kuin kärsimyksen selitystä tai tämmöistä niin kuin päämääräisyyttä tai kausa-effikiensi tai jotakin muuta, vaan ihan vaan semmoista niin kuin sivuvaikutusta, että onko tämmöisen kärsimyksen kohtaaminen niin muuttanut sinua paremmaksi tai masentuneemmaksi, hyvemmäksi vai pahemmaksi? Se on vähän röyhkeä kysymys toi kyllä, että onko kärsimyksen kuunteleminen tehnyt ihmistä paremmaksi. Ehkä hiljaisemmaksi. Siis kärsimyksen vieressä pitää ensisijaisesti olla hiljaa. Siis meissä kaikissa asuu vähän luontaisesti semmoinen, että jos joku tulee kertomaan ja sanoo, että minussa on nyt todettu aika vaikea syöpä, niin helposti sanotaan, että mun veljellä on ihan samanlainen ja naapurillakin oli semmoinen, että kyllä se kuule siitä menee niin kuin parempaan suuntaan. Siis ihminen helposti niin kuin rupeaa toista lohduttamaan ryhtymällä puhumaan päälle. Sen sijaan, että hän siis jäisi kuuntelemaan sitä, että mitä tämä syövästä kertonut ihminen nyt niin kuin itse haluaa sanoa. Ja sen vuoksi ensimmäinen asenne kärsimyksen kohdalla on, että korvat auki ja suu kiinni. Ja se ei ole kovin helppoa. Pulputtavat papit, puhetta pulppuavat papit on niin kuin aika vaikea laji. Tuo Jolkkonen osaa olla hiljaa kyllä. Lähetäänkö kahville? Miksi Jumala sallii kärsimyksen? No se on varmaan niin kuin yksi kaikkein vaikeimpia kristillisen uskon kysymyksiä, että jos me olemme oppineet sen, että Jumala haluaa olla rakastava Jumala ja on sanonut, että hän rakastaa kaikkia ihmisiä, on luonut kaikki ihmiset ja on Kristus on lunastanut koko maailman. Ja jos Jumala on kerran vielä kaikkivaltias, niin miksi hän ei sitten poista sitä kärsimystä tässä maailmassa? Kärsimyksen ongelma on, siinä on jotain hyvin ratkaisematonta. On tietysti semmoista kärsimystä, josta voi ihan selvästi sanoa, että se on ihmisten aiheuttamaa ja voidaan antaa nimikin, että se ja se henkilö on saanut aikaan näin ja näin paljon kärsimystä ja siitä pitää voida oikealla tavalla panna ihminen vastuuseen ja sopii syyllistääkin. Olenko minä aiheuttanut toiselle ihmiselle jotakin semmoista kärsimystä, jota mun ei olisi pitänyt tehdä? Ja silloin minä olen vastuussa, mutta on paljon sellaista kärsimystä, jolle ei ole mitään selitystä. Totta kai niitä luonnonmullistuksiakin voidaan tutkia ja sanoa, että mitkä niistä mahdollisesti johtuu ilmastonmuutoksesta tai jostain muusta ihmisen aikaansaannoksesta. Mutta on paljon sairaudet on usein sellaisia, että ei niille ole, ei lääkäritkään anna niille mitään selitystä. Totta kai on jonkinlaisia geneettisiä taipumuksia ja se voi selittää jotakin, mutta jos monet sairaudet ovat täysin yllättäviä ja vaikeasti ratkaistavia, semmoisia, joita ei pysty selittämään. Ja sen vuoksi kärsimyksen kohdalla pitää olla niin kuin suurta kunnioitusta niitä ihmisiä kohtaan, jotka kärsivät. Okei, me ehkä niin kuin perinteisesti luterilaisuudessa on oltu hyvin haluttomia etsimään minkäänlaista niin kuin selitystä sille, että miksi hyvä Jumala sallii kärsimyksen. Mutta jos nyt kuitenkin mietittäisi sitä, että voiko sillä olla jotakin syytä. Nythän se usein jaetaan niin kuin luonnolliseen pahaan, joka kuuluu siis maailman rakenteeseen. Vaikkapa pandemia on siitä esimerkkinä. Ja sitten on ihmisen aiheuttama paha, josta nyt vaikka on ajankohtainen esimerkki tämä hirvittävä Ukrainan sota.
Kumpi on kristilliselle uskolle niin kuin vaikeampi ongelma, luonnollinen paha vai ihmisen aiheuttama paha? Mä luulen, että siinä ihmisen aiheuttamassa pahassa on niin kuin helpompi antaa joku selitys. Mutta kyllä sitäkin on joskus niin kuin kauhean vaikea ymmärtää, että miksi joku ihminen joko tietoisesti tai pahan sallimalla, miksi hän haluaa ajaa pahoja asioita. Jos nyt kysytään esimerkiksi tätä Ukrainan sodan syytä, niin siinäkin on paljon semmoista, jota voidaan selittää niin kuin poliittisella vallanhalulla tai reviiripolitiikan edistämisellä tai maailmankatsomusten välisellä hegemoniataistelulla. Mutta siitä huolimatta joutuu kysymään, että miksi sitä politiikkaa ajetaan niin väkivaltaisilla ja raaoilla tavoilla. On hyvä muuten muistaa, että edellisen kerran, kun Ukrainan valtion yli tapahtui tämmöistä hyökkäystä, niin siis se oli siis Saksan Barbarossa suunnitelma 1941 ja 1942, niin sehän ei ollut pelkkää sotaa, vaan se oli tietoista tuhoamistaistelua. Siis saksalaiset natsit meni, tai ne sotilaat, jotka oli komennettu natsivallan toimesta sinne, niin ne menivät tuhoamaan. Ei ne mennyt voittamaan, totta kai sitäkin, mutta ne meni tuhoamaan. Ja tässä Ukrainan sodan kriisissä on niin kuin samanlaista häikäilemätöntä tuhoamista. Se on niin kuin vaikea ymmärtää, että mistä semmoinen nousee. No vielä tästä järkyttävästä tilanteesta, jossa puhut, että Ukrainassa soditaan ja tuhotaan ja kidutetaan ja tapetaan ja raiskataan. Teologit aina vähän niin kuin haluttomasti ja varovaisesti puhuu tuosta viimeisestä tuomiosta. Viimeisestä tuomiosta. Niin, pääsevätkö kaikki taivaaseen? Vai eikö tämmöiset tapahtumat ole jollakin tavalla tehnyt vähän niin kuin ymmärrettävämmäksi tämän opin viimeisestä tuomiosta? No kun Antti Kylliäinen kirjoitti aikoinansa semmoisen kirjan, että kaikki pääsevät taivaaseen, niin Hannu Taanilla tuli kadulla vastaan ja kysyi, että entäs ne, jotka eivät halua sinne? Mä luulen, että se vähän vastaa myös tähän kysymykseen viimeisestä tuomiosta. Eli? Ei se ole mitenkään ihmisluonnolle niin kuin omituinen ajatus, että maaliviivalla katsotaan, mikä on saldo, ja elämän lopussa katsotaan, mikä on tilinpäätös. Ja jokainen ihminen joutuu viimeiselle portille. Jokainen ihminen joutuu kuoleman kanssa kasvotusten. Se on niin kuin viimeinen tuomio. Se, millä tavalla sitten koskee niin kuin koko maailmaa ja muita ihmisiä, niin se vaatisi niin kuin toisen tunnin keskustelu. Okei. No kyllä minä ainakin parissakin, siis ymmärrämme kaikki, että ihmisen pitää, tai kristityn pitää olla valmis asettumaan itse ensimmäisenä niin kuin Kristuksen peljättävän tuomioistuimen eteen, mutta että kyllä minä nyt olen Koipussista tämmöisen opin, niin kuin ottanut ja parissa kirjoituksessa sanonut, että ne, jotka tähän Venäjän sotatoimeen osallistuvat, niin he tulevat vastaamaan siinä kaikki valtion kasvojen edessä, ja silloin he eivät selviä valehtelemalla. Niin kuin emme mekään. Niin, juuri näin. No vielä tästä Ukrainan sodasta. Sinun piispan vihkimykseen osallistui kirkkomme kutsumana mies siviilinimeltään Vladimir Mikhailovich Kundjajev. Sinä tunnet miehen, eikö niin? Hän toimi aikaisemmin Viipurin piispana, myöhemmin Smolenskin ja Kaliningradin metropoliittana ja vuodesta 12 lähtien Venäjän ortodoksisen kirkon patriarkkana. Onko Kirill muuttunut?
Mä olen siis tuntenut Kirillin 31 vuotta vuodesta 1991. Tässä on ollut kyllä välillä pitkiä aikoja, toistakymmentä vuotta, jolloin ei ole siis, me emme ole tavanneet, emmekä noin yhden kirjeen mä lähetin ehkä 4-5 vuotta sitten hänelle, mutta mulla on sama kysymys, että onko Kirill muuttunut? En ole ainoa, joka sitä on kysynyt. Se on aika todennäköistä, että hän on muuttunut. Kyllä mä muistan, että vuonna 1992, kun mä kävin hänen luonaan Smolenskissa, niin hän silloin jo puhui Ukrainasta sillä tavalla, että hän katsoi, että Ukraina kuuluu niin kuin venäläisen kulttuurin ja Venäjän ortodoksisen kirkon piiriin. Ja hän puhui aika närkästyneesti niistä, niin kuin hän nimitti, separatistisista pyrkimyksistä, joita Ukrainassa oli, että siis tämä ajatus siitä, että Kiova, joka muuten historiallisesti on olennainen osa Venäjän ortodoksisuutta, niin se Kirillin mielestä kuuluu Venäjälle ja sen vuoksi on niin kuin jollain tavalla ymmärrettävä, että ne pohjat nykyisille Kirillin puheille on ollut olemassa jo vuosikymmeniä. Mutta se, että mitenkä tiukasti hän nyt sitten Putinin politiikkaa seuraa ja tukee, niin se on kyllä aika iso yllätys. Mä olin rouvan kanssa just 4 viikkoa Roomassa ja siellä kerrottiin siitä, minkälaista politiikkaa paavi Franciscus on harjoittanut patriarkka Kirillin kanssa. On ollut muuten tosi pitkämielistä ja rauhallista, kärsivällistä politiikkaa, kunnes joku aika sitten Franciscus ja Kirill oli ollut videokeskustelussa keskenään ja paavi kertoi italialaiselle Corriere della Sera-lehdelle siitä, että 20 minuuttia sen keskustelun alussa Kirill luki paperista suoraan semmoista puhetta, joka oli niin kuin tämän Venäjän poliittisen agendan puolustamista, jolloin paavi oli keskeyttänyt Kirillin ja kysynyt, että voisimmeko me puhua mieluummin Jeesuksen kielellä eikä tällä Putinin kielellä. Paavi oli haastattelussa, ilmeisesti siinä keskustelussakin, nimittänyt Kirilliä Putinin kuoripojaksi, siis tämmöiseksi 8-10-vuotiaaksi alttaripalvelijapojaksi. Paavi oli peruuttanut sen tapaamissuunnitelman, joka oli Kirillin ja Franciscuksen välillä sovittu kesäkuun puolivälissä Jerusalemiin. Ja nämä on siis roomalaiskatolisen kirkon muuten aika matalan politiikan askeliksi, niin ne ovat tosi tiukkoja. Ne on siis tosi tiukkoja siinä äänilajissa sanottuna. En mä voi väistää samaa kysymystä, että onko Kirill muuttunut. En pysty siihen tän enempää sanomaan. Mä oon kirjoittanut muistelmat. Ja ne tulee ensi syksynä. Mä kerron Kirillistä vähän enemmänkin, joita on aika hauskojakin juttuja. Mä muistan semmoisen jutun, että tietysti kun hän vieraili täällä ja hoisitte kirkkojen välisiä suhteita niin kuin pitääkin. Ja hän vieraili sitten teidän virka-asunnossa, Anja Tuulikki tarjosi sienikeittoa ja Kirill taisi vähän kysellä, että mitä sieniä tässä on, niin muistatko mitä hän vastasi? Kirill sanoi, että kun me sanakirjan kanssa katsottiin, että mitä suppilovahverokeitto on englanniksi, kun englantia puhuttiin, niin Kirill sanoi, että meillä Venäjällä voidaan syödä kaikkia sieniä. On vain muutamia sienilajeja, joita ihminen pystyy elämässään syömään ainoastaan yhden kerran. Se oli hyvin huumorintajuinen mies. No nythän syöttää aika myrkyllistä keittoa niin kuin omille uskoville. Kirill vastauksessaan kirkkojen maailmanneuvoston pääsihteerille 10. maaliskuuta niin toisti 3 teesiä. Venäjä on vihollisvoimien piirittämä linnake. Ulkomaiset voimat on vuosia yrittäneet hajottaa Ukraina ja Venäjän veljeskansoja toisistaan. Konstantinopolin patriarkka muuten mainitaan nimellä.
ja että venäjänkielisiä syrjitään Itä-Ukrainassa. Ja lopuksi tämä on suora sitaatti. Russofobia on leviämässä läntisessä maailmassa ennennäkemättömällä vauhdilla. Eli hän toistaa niin kuin kirjaimellisesti tätä Putinin narratiivia. No tietysti voi kysyä niin kuin tavallaan vähän itsekriittisesti myöskin, että lankeako patriarkka Kirill nyt vähän samaan kuin mihin luterilaiset piispat lankesivat Saksassa 1930-luvulla? Sopii vaan kysyä, että kuinka paljon esimerkiksi tässä salissa näkyy tätä russofobiaa, siis venäläisten pelkoa. Mä luulen, että jonkun verran voi näkyä Putinin sotapolitiikan pelkoa, mutta semmoista venäläisyyteen kohdistuvaa pelkoa, niin en mä oikein usko, että sitä kovin. Siis tavallisia venäläisiä ihmisiä ajattelee, niin suomalaiset on oppinut suhtautumaan aika hyvin. Ja musta sille on perustelut. En mä usko tämmöiseen russofobiaan, mutta sen mä uskon, että Venäjällä varmaan pelätään tätä lännen ja Naton laajentumista. Ja se on niin kuin, se on vähän eri asia kuin tämä niin kuin kansaan kohdistuva pelko. Niin, mutta mikä siinä on, että aina juuri piispat niin herkästi antautuu tämmöiselle niin kuin poliittisen tai valtion johdon painostukselle? Eihän tämä nyt ole ensimmäinen esimerkki. Meillä on omassa historiassa samanlaista. Sinä vai minä? Varmaan molemmat. En mä ole huomannut, että sä kyyristelet kovin paljon. Niin kuin, jos ajattelee kaikkia kuopiolaisia puolueita, niin sä oot ollut aika asiallisesti niiden kanssa. En mä huomaa tämmöistä. Joo, minä yritän pitää välejä kaikkiin, mutta onhan meillä historiassa paljon esimerkkejä, vaikkapa nyt se 1930-luvun niin kuin Saksa, jolloin niin kuin piispat antautuivat kaikenlaiselle kansankiihotukselle. No se on kyllä totta, että siis kun luterilaisuus on aina korostanut sitä, että esivalta on Jumalan asettama ja sille tulee olla kuulijainen, niin kyllähän se ei joskus mennyt överiksi sillä tavalla, että ei ole muistettu sitä rajoitusta, että on toteltava enemmän Jumalaa kuin esivaltaa. Mutta kyllähän siis, ja Saksassa oli siis 30-luvulta ja 40-luvulla tosi paljon luterilaisia, jotka tässä suhteessa olivat niin kuin vähintään hampaattomia suhteessa Hitleriin, mutta myös jotenkin oli myös varmaan hännystelijöitä, mutta oli myös siis toisenlaisia. Kaikkein tunnetuin suomalaisille on tämä Dietrich Bonhoeffer, siis se Virren 600 alkuperäinen kirjoittaja, joka oli jopa sitä mieltä, että luterilaisen uskon pohjalta, jos despootti on täysin mahdoton ja mielivaltainen, niin luterilainen pappi voi osallistua despootin murhasuunnitelmaan, niin kuin Bonhoeffer osallistui ja joutui siitä sitten hirtetyksi. No liittyykö tämä jotenkin siihen, että jos puhutaan nyt kirkon ja valtion suhteesta Suomessa, sulla on tuolla Pylkönmäellä siellä Paskahuussissa semmoinen Ilta-Sanomien kirkuva lööppi, Koivisto pisti piispan pannaan. Minkä takia niin kävi? Siinähän oli sinusta kysymys. No se oli maaliskuussa 1991, kun mut oli juuri nimitetty tammitoimistoon. Koivisto oli nimittänyt mut piispaksi ja mä sitten kirjoitin hänelle kirje, että herra presidentti, voinko tulla ilmoittautumaan. Niin kuin siihen aikaan oli tapana, että nimittäjälle käytiin ilmoittautumassa. Se oli armeijastakin opittu tapa, niin Koivisto sitten oli adjutantin suulla lähetti, tai adjutantti kirjoitti kirjeen, että hän ei pidä sitä tarpeellisena. Ja no, siitä sitten muutaman viikon kuluttua lehdissä nousi häly, että Koivisto ei ottanut uutta piispaa vastaan, eikä tullut hänen piispaksi vihkimystilaisuuteen. No, Ilta-Sanomat sitten repi siitä semmoisen otsikon yhtenä lauantaina, kun Koivisto pisti piispan pannaan. Ja mä hankin sen lööpin ja se on mulla siellä Pylkönmäen puuseen seinällä. Mä näen sen joka kerta, kun mä käyn siellä.
Siihen liittyy muuten semmoinen juttu täältä Oulusta, että kun se, sinä lauantaina, kun se lööppi oli sitten Marketissakin nähtävänä, niin piispa Olavi Rimpiläisen rouva Anneli oli mennyt kauppaan ja Markettiin ja olisi ostanut sen Iltasanoman, mutta siitä oli kaikki Iltasanomat oli myyty, eikä ollut mitään jäljellä muuta kuin se lööppi. Ja Olli Rimpiläinen ajatteli, että se Koiviston pannaan pistämispäätös olisi koskenut häntä, koska hän oli siihen aikaan vähän niin kuin epäsuosittu joissain piireissä. Ja Olli Rimpiläinen oli niin tyytyväinen, että kun nämä oululaiset rakastavat piispaansa niin paljon, että ne ostaa Iltasanomat loppuun. Vanhurskauttaminen. Se on spesialisti ja se pitäisi olla niin kuin luterilaisen kirkon aarre. Jos nyt rippikoululainen kysyy, että miten sitä voi pelastua, niin anna nyt rippikoululaisille lyhyt vastaus. Mä oon pitänyt jonkun verran papeille tämmöistä saarnakoulutusta ja siinä yhteydessä pyytänyt kaikkia pappeja miettimään, että sanokaa yhdellä sanalla, mikä on tämän päivän ihmisten suurin kysymys. Valitkaa vain yksi sana, jolla te kuvaatte sitä, mikä teidän mielestänne on tämän päivän ihmisten kaikkein suurin ja polttavin kysymys. Ja se on siis tosi jännää, että yhdet sanat toistuu monta kertaa. Ensimmäinen on se, että riitänkö, kelpaanko, hyväksytäänkö minut. Ja nämä on oikeastaan juuri sellaisia kysymyksiä, joihin tämä vanhurskauttamisoppi pyrkii vastaamaan. Sitä voisi sanoa, että se on niin kuin kelpaamisoppi. Työpaikalla, opinnoissa ja myös Jumalan edessä ihminen kysyy, hyväksytäänkö minut, kelpaanko minä, riitänkö minä. Ne on siis ihan maallisia kysymyksiä. Sitä kysyy jokainen ihminen ja juuri niihin tämä vanhurskauttamisoppi vastaa. Sinä riität, sinä kelpaat, sinut hyväksytään, eli otetaan Jumalan yhteyteen, eikä hyljätä, ei ajeta pois, ei torjuta, ei viedä nurkan taakse, ei väheksytä, vaan otetaan mukaan Kristuksen ja Jumalan seuraan. Tämä on niin kuin melkein, siis aika monet papitkin sanoo, että ei nykyään ihmiset ymmärrä vanhurskauttamisoppia. Minä sanon, että aivan varmaan ymmärtää, kun kaikkien kysymys on, että kelpaanko, riitänkö, hyväksytäänkö. Ja juuri näihin yleisinhimillisiin kysymyksiin niin kuin kirkon perusvastaus on ihan selvä. Sinä riität, sinä kelpaat, sinut hyväksytään. Se kysymys. Miten ihminen voi pelastua? Älä Jari ole huolissasi, sinut hyväksytään. Sinä kelpaat, sinä riität. Okay. Aamen. No sitten kuitenkin ainakin viittasit tuohon, että monet teologitkin vähän kyselee, että että onko se nyt niin kuin ajankohtainen oppi. Ihmisten kai pitäisi jotenkin ymmärtää tai kokea, että no mistä ne pelastetaan. Ja nykyiset monet ihmiset näyttää ehkä ajattelevan, ne laittaa niin kuin syytetyn penkille itsensä sijasta niin kuin Jumalan. Niin onko tämän vanhurskauttamisopin niin kuin edellytykset jotenkin sulanut alta? Mikä on Isä meidän -rukouksen kaikkein ajankohtaisin pyyntö tällä hetkellä? Mikä on Isä meidän -rukouksen kaikkein ajankohtaisin pyyntö tällä hetkellä? Vaan päästä meidät pahasta. Päästä meidät pahasta. Ja se on se, mistä Jumala meidät päästää ja pelastaa.
No, me nyt vähän grillaan tästä vanhurskattamisopista vielä, kun sitä vastaan on esitetty siis monenlaista kritiikkiä, joidenkin mielestä se ei ole relevantti. No sitten tämä kirjailija Richard pukee sanoiksi tämmöisen perinteisen kriteerin niin kuin uskon vanhurskauttamista koskevaa oppia vastaan, kun hän kirjoittaa, että Lutherin yksin uskosta oppi johti käytännössä siihen, että useimmat ihmiset heittivät halukkaasti harteiltaan hyvien tekojen taakan ja pitivät tätä kevennyksen tuomaa mielihyvän tunnetta Jumalan armona. He uskoivat olevansa laiskureiden maassa, jossa autuus lennähtää laiskimman syliin. Mitä vastaamme kirjailijan kritiikkiin? Jos sinä pääset rakkauden ja hyväksynnän ja armon piiriin, niin ethän sinä voi olla armoton toista ihmistä kohtaan. Jos sinun on käynyt hyvin, sinä toivot, että sinun lähimmäisellesi käy hyvin. Siinä on niin kuin kaikki riittävä vastaus. En tiedä, riittääkö se piispalle, mutta rippikoululaiselle se riittää. Kristillistä spiritualiteettia kannattelee kiitollisuus, eli hengellinen elämä on jonkunlaisen kiitollisuuden kulttuurin ylläpitämistä. Aamulla kiitetään menneestä yöstä ja varjeluksesta ja ruoalla kiitetään ruoasta ja illalla kiitetään menneestä päivästä ja rukoillaan varjelusta. Pääseekö tämä kiitollisuus riittävästi esille luterilaisessa spiritualiteetissa tai hengellisessä elämässä? No, aihetta ainakin olisi. Siis, kun mä oon kirjoittanut niitä muistelmia, niin mä yritin ajatella, että mitä mä kirjoittaisin sinne loppuun. Niin kuin jonkinlaisen sen jälkeen, kun mä oon kertonut, että minkälaisia noin muut piispat on ja kaikkia muita hauskoja ja enemmän vähemmän hauskoja juttuja, niin mä ajattelin, että mä loppuun kirjoitan jonkun, että miltä musta tuntuu tällä hetkellä. Ja mä oikeastaan on hämmästynyt, että mitenkä viimeisen 5 vuoden aikana, noin suurin piirtein 5-7 vuoden aikana tai 3-8 vuoden aikana, kun vähitellen on alkanut pulpahtaa oman mielen pintaan semmoinen tunto, että mähän olen oikeastaan aika kiitollinen mies. Siis silloin kun mä olin virassa, niin mä olen usein aika stressaantunut ja ahdistunut ja väsynyt ja epätoivonen. Ja enkä tiennyt oikein, että mitä pitäisi tehdä. Niin nyt kun on katsoo elämää taaksepäin, niin on jostain siis suunnittelematta ja tilaamatta, pyytämättä ja anomatta on ruvennut tuntumaan siltä, että mähän saan olla siis tosi kiitollinen monista asioista. Terveys vähän jo streikkaa ja päiväunet on pitempiä ja yöllä ei oikein saa unta ja kolottaa ja joskus miettii, että onko elämässään saanut mitään aikaiseksi, mutta siitä huolimatta on alkanut tuntua siltä, että on paljon kiitollisuuden aihetta. Ja se on kumma juttu, että tuommoista asennetta ei tilata. Se vaan tulee lahjana jostakin. Se niinku on yllättänyt minut, että tämmöinen tunto on ruvennut jäämään pintaan. Okei, siis vanhenevan ihmisen, niin kuin sinäkin oot, niin kiusauksenahan voi olla katkeroituminen, mutta siis tämä kiitollisuus on vastamyrkkyä sille. Kerro vielä, mistä asioista Eero Huovinen on tällä hetkellä kiitollinen?
monista ihan maallisista asioista. En tiedä, vittinkö mä niitä ryhtyä kertomaan. Mutta sitten... Ilkeekö sitä sanoa? Jumalasta luultavasti. Luultavasti Jumalasta, joo. Tänään kirkkopäivä yleisö on kiitollinen Eero Huovisesta. Me toivotamme Jumalan siunausta. Herra, siunatkoon teitä. Ei muuta. Kiitos.